Hän ei onnistu sanoa kuin ranskan ja nyt vihreä lippu. Niin äkkiä se minuutti menee. Ja nyt mennään sitten masterin finaaliin. Kyllä, nyt on sit, nyt ollaan isojen asioiden äärellä. Masterina Timo Adamson. Timo Adamson amerikkalaisittain lausuttuna. Tony Lindholm hänen rinnallaan. Peräänantamaton kilpailija. Sitten on Mikkolainen ja Tero Saari. Mikkolainen johtaa sarjaa ja hän ei tota kyllä kolmatta sijaa hyväksy. Ei, ja Tero Saari on myös sellainen kaveri, että hän haluaa niitä pisteitä. Eli tässä on nyt se eturivi on ehkä enemmän tällainen hurlum hei ja sitten toi kakkosrivi. On, he haluaa pisteitä. Kyllä. Sitten on Joonas Nissinen, Antti Kataja. Löytyy seuraavasta rivistä. Aleksi Saloharju, Peter Styf. Robert Koistinen ja Juhan Svaan. Ja Svaan kymmenentenä. Hän on sarjapisteessä toisena. Vesa Salminen, Lasse Busman. Ville Leppänen, Eelis Fokin. Jonna Rantala, Ville Leskinen. Kirill Artamonov, Aimo Niemi. Niko Saksman, Joonas Juva. Jan Björkruut, Pekka Keränen. Jari Hartikainen, Sauli Jalola ja perää pitää tällä kertaa Ragnar Mehisto. No niin. Eli tämä Pekka Keräsen taktiikka on nyt nostanut hänet 4 sijaa ylemmäs. Joo, ja nyt lähdetään sitten järjestäytymään tuolla. Aika pitkältä tulee vielä, mutta saadaan tosi hyvin kyllä kiinni. Ja saa itse asiassa hyvällä vauhdilla tuotua moottori lämpimänä itsensä tuonne viimeiseksi. Punaisen viivan jälkeen ei enää paikkoja haeta. Ne on nyt jo haettu. Viimeinen kiihdytys siitä noilta lopuilta ja nyt on letka kasassa. Ulkokaarre pääsee vähän kovempaa, tulee tuon mutka ja nyt tullaan nätisti sinne omaa kaistaa pitkin. Valot palaa vielä ja valot sammuu. Nyt sammuu valot! Nyt saa ajaa kilpaa. Ihan ensimmäiseen mutkaan ei jää ketään. Ei jää, sinne työntää Mikko Lainen, vaikka yrittää väkisin työntää sinne kärkeen. Tokaan mutkaan jääkin sitten 5 autoa. Noni. Ja Laine selviää sieltä kakkosena pihalle. Yksi näyttää siltä, että jäi tuonne tokaan mutkaan, mutta saadaanko hänet jatkamaan matkaa? No, hän on sen verran syvällä siellä, että... Ei ihan omivoimin lähtenyt ja ilmeisesti... Ja kuka sai tollasen keulan tuonne keulaan heti? Se on Timo Adamson. Hän otti heti tuohon tuommoisen 100 metrin etumatkan. Joo, siinä nimittäin Laine kamppaili Lindholmin kanssa ja Tero Saarikin oli mukana siinä ryhmässä ja sen takia tuli tuohon pikku käppi heti siihen. Ja Lindholm on nyt, hän on nyt vihainen mies, hän menetti Mikko Laineelle tuon kakkospaikan. No niin, ja Laine lähtee nyt sitten jahtaamaan Adamsonia. Adamson ottaa nopeamman ajan siihen tietysti, kun lähti sieltä keulilta ja sitten, jos katsotaan, niin Svan, toisena pisteissä oleva, putoaa 6 sijaan 16. Oi, Juhanin viikonloppu ei ole kylläkään. Saa nähdä, tuleeko toista kertaa enää Kotka. Niin, ehkä tämä on nyt sitten se lähtö, mikä pyyhitään historiankirjoista pois. Luulen niin. Katoppa, Lainessa Adams oli kiinni. 100 metrin keula on ajettu umpeen aika nopeasti. Joo, Adamson tekee töitä ja nyt onko siellä jotain Tony Lindholmilla huolia? Hän katseli vähän tonne takarenkaan puolelle ja tarkisti vaan, että olihan se musta. Niin sekin voi olla, koska siltä näyttää tuossa hyvin pysyy nyt Laineen vauhdissa. Siinä ei eroa tule yhtään, että jos siellä jotain murhetta olisi, niin se olisi ihan varmasti. Tuolla sitten sijoista 5-7 käydään kovaa kamppailua. 6-8. Kuljettaja numero 24 on varoitettu kuljettaja. Joonas Juva. Ja sieltä Adamson tulee pääratissa. Mikko Laine ei hötkyile. Niska on jäykkänä, kypärä pysyy paikallaan. Mikko Laine nopein aika. No niin, ja se kyllä näkyy. Nyt on nimittäin Toni Lindholmilla ihan selvästi enemmän kiinni kurottavaa. Ja sitten siellä on Joonas Nissinen ja Tero Saari Lindholmin takana. Ja tällä hetkellä Nissinen näyttää saavuttavan kyllä Lindholmia vähän. Pitkät on erot. Joo, nyt pitäisi Laineen ajaa Adamson nopeasti kiinni. 10 minuuttia aikaa, tietysti aika ei lopu kesken.
Joo, Laine tuli todella leveäksi tuossa edellisen neulan silmän. Ja... Hän on sitä mieltä, että päätä ei tarvi laittaa rattiin. Ei tarvitse. Hän tietää, että vetoveti on kiinni, ei sitä tarvitse kurkata. Ja niin se vaan. Adamsonin etumatka siellä kapenee kaiken aikaa. Ja... Muutenhan tämä on vähän tällaista niinku, ryhmäajoa lämmin veri sille, että siinä on niinku, ryhmiä. Itse asiassa jos katsotaan tässä niinku, nämä välit, niin nämä on kyllä tällä hetkellä, tässä ei paljon kilpa, tämmöstä, ei kilpaa tässä, kehkeytymässä. Tämä on tämmöinen turvaväliajo nyt. Joo. Tuossa kun lähdetään kohtainen motorille, niin se on samannäköistä. Samanlaiset. No nyt tulee siellä siin autolla on. Numero 79, kun se on vain 19. Katja sieltä pyörähtää, yrittää siinä ja ottaa. No niin, saatiinhan sitä kilvana joakin. Vikassa mutkassa. Molemmat pääsee jatkamaan siinä auton numero 19. Onko se Robert Koistinen toinen? Joo, Fokin oli siinä. Joo, ja Robbe Koistinen. Hänen kilpailu menee nyt. Koistinen katselee tosissaan ja miettii, että tää oli nyt sitten tässä. Tätä varten, kun mä tänne tulin. Kiitos, kiitos. Joo, auto ei kulje kunnolla. Ei, ja tuo on sen näköistä, että tällä mennään varikolle. Ja siellä on ponttoonit vinossa ja kaikkea mahdollista. Se on Robelta peli siinä. Ja no hei, se Koistiselle kyllä paras viikonloppu tää on ollut muutenkaan. Että ikävästi päättyy. Joo, se meni siinä nyt sitten, mutta Adamson johtaa edelleen ja Laine jälleen nopein aika ja ottaa Adamsonia kiinni. Auto numero 19 saa varoituksen ja oli Elis Foki. Taisi olla juuri tuo tilanne, jossa... Lainen ja Adamson... sitten ihan omiin nimiin sieltä auto. Onko 69? Onko 89? 89. Sauli Jalola näyttää siltä, että hän pyöräyttää siihen. Joo. Sauli laittaa niin sanotusti perä edeltä parkki. Ja kättä ylös se merkki. Joo, siellä Antti Kataja. Tupla keltainen, ei tehdä mitään hölmöä. Antti tämähän Kataja tekee. On tähän päälippupisteelle asti tämä ohituskielto. Seitsemän minuuttia vielä tätä finaalia ajettavana ja tällä hetkellä ehkä vähän seesteinen hetki tuossa kärjen tuntuu. Kyllä Mikko Laine kovasti tekee töitä ja jahtaa Adamsonia ja käy välillä aika lähelläkin, mutta... Joo, se on silleen, että 20 osaa pitää olla se nopeusero, jotta on niinku iskuetäisyydellä. Joo, ja nyt on päässyt siihen. Aikaisemmin oli siinä oli 30 osaa ja se ei kyllä riitä. Nyt se katsotaan, että mikä nyt ei riitä taas. Nyt on niinku, joo, nyt ei on ole tarpeeksi lähellä iskiäkseen. 30 on valovuosi tässä lajissa. Joo. Siinä vaiheessa, kun siihen kaksi autoa mahtuu väliin, niin se on liian... Sieltä ei pysty minkäänlaista liikettä tekemään. Siinä on Joonas Nissinen ihan tuota pikaa Toni Lindholmin selässä kiinni. Ja se käppi on todella pieni ollut tuossa viime viivan ylitykselläkin. Ja ehkä siis sijasta 3 ja 4 nyt sitten väännetään tällä hetkellä eniten. Joo, ja kun katsotaan tosissaan, niin Adamson on pisteissä 10. ja Laine on tällä hetkellä pisteissä johdossa, niin toi toinen sijakaan ei ole huono. Ei ole, ei ole, mutta se ero, se pysyy siinä 30, kun sitten taas Joonas Nissisellä se on 20 Toni Lindholmiin. Ja... Joo, voisiko olla, että Laine ajaa jo mestaruudesta tässä? Vähän luulen, että on sellainen kaveri, että ei varmistella yhtään mitään. No niin. Toivotaan niin, että saadaan tänne vielä viihdettä vähän niin, nyt on ero taas semmoinen, että tosta ei kyllä isketä tosta. Tolta takamatkalta. Ottaa hyvin tuon jarrutuksen kyllä tähän neulan silmään. Ja siinä neulan silmässä saa siihen ajettua kiinni tuon, mutta katsotaan tuleeko. Ja samoin tämän suoralle ulostulon niin ottaa hyvin. Ja nyt pääsee lähelle. Adamson ja Lindholm työntää päät piiloon, kun tullaan tähän suoralle, ja Laine ja Nissinen sijat 2 ja 4.
Ylvästi pää pystyssä. Laine hävii niin kuin tuolla takamutkissa, niin jotenkin siellä sen... ei jostain syystä saa oikein juonesta kiinni. Joo, suoralla kuitenkin ollaan ihan kiinni. Se voi johtua jälleen kerran rattaan välitysten erosta. Niin, voihan sekin olla totta. Ja sitten toi Joonas Nissinen ja Toni Lindholm, se on jo vähän tuollainen kissahiirileikki. Niin lähellä, mutta ei siltikään ihan mahdollisuuksien rajoissa. Nissinen on pisteessä neljäntenä ja hänen voisikin ottaa tästä parantaa vähän. Hänen pitäisi tuoda ennen lainetta maaliin. Niin hän on pisteessä niin sanot neljäntenä. Ja hän on itse asiassa viime vuodelta nelonen, että... Noniin. Kyllä tekee mieli varmasti kirkasta. Nyt hän ajaa neljäntenä. Joo. Mä voisin kuvitella, että nelonen ehkä ei ole hänen onnenluku. Ei välttämättä ole, tai sitten tykkää vaan siitä. Joo. On se vähän erilainen numero kirjoittaa. Nyt, tai sitten hän ajaa nimenomaan neljäntenä, koska hän tykkää siitä. Mutta toisaalta hyvä, että ajavat siinä pienellä turvavälillä, koska ihan kuin saavuttaisi Mikko Laineen selkää tuossa kaikenaan. Joo, nyt on niin lähellä, että kohta Nissinen tekee sieltä iskun ja näkeekö se nyt jo tässä. Käy siellä vähän näyttämässä itseään, että tämän näköinen mä oon. Mä oon ihan sun takana nyt, kohta mä oon vieressä ja sit mä oon jo ohi. Ja nyt on Nissinen iskee sen sisällä. No se on nimenomaan, se on tuollaista pientä. Hyvin pihoiti Nissinen ja Lindholm molemmat sen silleen, että jätettiin kaverille vähän rakoa sinne kuitenkin. Joo, ei mitään suurempaa haveria hetkeksi. Ehkä rako sitten Laineeseen. Joo, ja totta kai heidän Laineella on mahdollisuus ottaa kiinni, kun sai hetkeksi aikaa Lindholmin takata hengittämästä pois. Nimittäin 3 minuuttia enää aikaa ajaa. Totta. Äkkiä se menee se kello sitten. Äkkiä se menee. Laine vähän sinne kättä kaasariin. Tuolla muuten... Tossa menee Juhan Svaan. Sä noussut noin hyvin. Joo. Mä aloin katsoa äsken, että nyt näyttää tutun tuntuiselta autolta. 11 nyt. No niin. On syytäkin, jos pisteissä on toisena tällä hetkellä, niin nostaa sieltä. Oli ennen tätä viikonloppua pisteessä johdossa. Niin. Niin herkkä laji se on. Tero Saari pyörittelee päätä. Hän ei ole todellakaan tyytyväinen siihen, miten hänen tekeminen tällä hetkellä. Kato, hän nyt, on nyt iskee Lindholm Laineen kimppuun. Nyt on päässyt. Kyllä, nyt on todella lähellä. Tuo ero on nimittäin just semmoinen kuin pitää olla Laine ja Lindholmin välillä tällä hetkellä. Se on reilu kymmenys. Ja... Joo, se näyttää hyvältä. Se näyttää siltä, että nyt saadaanko täällä... Mä veikkaan, että seuraavan kerran, kun he tulee tähän pääsuoraan ekaan mutkaan, niin siinä tulee, siinä koittaa. Okei. Siinä tuli Samin veikkaus tähän. Joo, kato, nyt otetaan täältä. Koitetaan tehdä, että saadaan mahdollisimman hyvä ulostulo. Ei ihan riitä, ei riitä ihan vielä. Saattaa silti... Nyt riippuu paljon jarrutuksesta. Ja ei sukella siihen. Laine peitti tuon aika hyvin. Joo, nyt on päättänyt. Nyt on selkeästikin. Lähtee tästä niin kuin... Yrittääkö tässä sisälle? Ei. No, ei ole helppoa Laineella tällä hetkellä. Ei ole. Lindholmin on selvästi tuo suora nopeus. Joo. Piirun verran parempi. Ja sitten kun mennään tuonne syheröihin, niin... Kato, nyt lähti vähän Laineelta pomppimaan auto. Se syö aina vauhtia. Se tarkoittaa sitä, että nyt tullaan tänne mutkaan. Ja hei, Adams on ottanut 1/2 sekunnin johdon sillä väliin. Kyllä. Nyt on Laineen toinen siellä uhattuna. Ja nyt sanoisin, että se on lähempänä kuin koskaan, kun tullaan tähän seuraavaan mutkaan. Nyt ollaan kyllä, nyt Laine meni tosi leveäksi. Nyt on semmoinen etäisyys, nyt siihen on sisälle. Kato, hei, Laine ei pitää hyvin. Ottaa, joutuu vähän peittämään ja tarkoittaa sitä, että nyt menee kyllä sitten niin kuin Adamson karkuun. Nyt tulee Lindholm sisälle. Ja siinä se tyyli puhdas ohitus tulee. Sen verran Laine joutui pitämään tuossa linjaa, että suoranopeus oli sitten Lindholmilla parempi. Joo, nyt Lindholm ottaa saman tien pienen keulan ja kun... Katsotaan kelloa, aikaa on noin 10 sekuntia jäljellä, tietää se, että seuraavaksi lähdetään viimeiselle kierrokselle. Ja Nissinen haluaa myöskin Laineen ohi. Totta kai.
Nissinen haluaa paremmat pisteet kuin Laine. Joonas Nissinen on sitä mieltä, että jos yksi menee, niin kyllä minäkin saa mennä. Nyt on pinteessä. Laine ajaa peileistä. Tarkoittaa sitä, että... Ja katso. Laine leveäksi. Nissinen sisään. Ja sieltä. Mites tulee tähän linjalle? Saa pidettyä. Kyllä, pikkasen Nissinen hyppäyttää autoa ja nyt on viimeinen kierros. Laine päätää, ei tykännyt yhtään tästä tilanteesta. Miten voi olla, että yhtäkkiä oli toisena ja nyt onkin sitten neljäntenä? Kaksi miestä, tyylipuhtaat ohitukset. Kyllä, todella näitä. Ei voi muuta kuin syyttää itseä. Siinä vaan niin kuin loppu meno Laineelta kesken. Joo. Lindholm on ottanut sellaisen irtioton tohon ja kun mietitään sitä, että siinä on Tomi Kurki, näyttelee last lappia ja kun sieltä tulee kohta Timo Adamson, hän kaivaa tuon Kotkan FK:n upean ruutulipun esiin ja se alkaa siitä hulmuamaan Timo Adamsonille ja sen jälkeen Toni Lindholmille. Kyllä ja sitten tulee Mikko Nissinen. Laine on antautunut. Nissinen kolmantena ottaa paremmat pisteet kuin Laine. Kaventaa Laineen johtoa. Kyllä, Timo Adamson hienosti. Mastereiden voitto Toni Lindholm. Toinen, Joonas Nissinen kolmas ja Mikko Laineelle nyt se hopeinen mango. Kyllä Joonas Nissinen vielä ikään kuin pilkatakseen ja ajan nopeamman ajan siihen. Muistuttaa, että täältä muuten osataan. On viidentenä Antti Kata ja kuudes Peter Styff, seitsemäs Aleksi Saloharju, kahdeksas Tero Saari. Ville Leppänen, yhdeksäs Lasse Busman, kymmenen Juhan Svahn, Jari Hartikainen siinä perässä. Ja Juhan Svahn, joka todellakin ennen tätä viikonloppua vielä johti tätä sarjaa, niin nyt 11 maaliin. 13 Jonna Rantala, 14 Vesa Salminen, 15 Joonas Juva ja 16 Niko Saksman. 17 Elis Fokin, Jan Björkruut, Kirill Artamono, Perkka Keränen, Aimo Niemi ja sitten on... Siellä on Robert Koistinen, Sauli Jalola, Ville Leskinen ja Ragnar Mehisto, jolta jäi sitten tämä kesken. Sellainen oli tämän sunnuntain mastereiden finaalia. Ihan pienen hetken näytti, että eikö tästä kummele viihdettä. Alkoi tulee sellainen fiilis, että nyt ajellaan vähän terveisiä ja sitten aloitti Toni Lindholm sen. Joo, kyllä. Jäätävän ohittelu ja sieltä Joonas Nissinen sitten seuraavalla kierroksella samassa paikassa. Huomaatko muuten, että tämän viikonlopun aikana, niin ihan alussa se ei ollut niin, mutta nyt ne on huomannut ton, että tässä kun joutuu puolustamaan suoralle tuloa, niin se tarkoittaa sitä, että suoralla pystyy sitten saamaan hyvät nopeudet tuohon. Totta, joo. Aika merkittävä mutka tullut tästä, kun tullaan suoralle. Ja huomaatko muuten, että aurinko paistaa? Eikö sade uhkaa? Ei ole uhkaa. Noniin. Sitten ei tarvitse miettiä, että millä säädöllä ja millä renkailla. Mennään ihan vaan tällä.